Moi, ja tänään mä kerron erilaisia sormiskeittaajia. Ja ekana löytyy se, kuka vaan ei osaa sormiskeittää, ja sit se vaan painaa tolleen. Ja yrittää saada jonkun tempun länniin. Tolleen vaan. Ja ainoa temppu, jonka se osaa taidolla, on shavit. Sitten on se striittaaja. Normaalen, eli se, kuka osaa vaan striittaa. Ja kolmanneksi on bowlaaja. No mulla oli bowlia, koska mä oon ite striittaaja, mutta se ei osaa mitään temppuja, paitsi fiftareita johonkin bowliin, vaikka tohon fiftareita bowliin ja muuta semmoista. Ja se ei osaa mitään ollieta. No, siinä oli tää video. Moikka.